Niin, että mihinkä lähdetään? Niin, että mihinkä lähdetään. No, mitäs nyt on jäljellä? Aika paljonkin vissiin. Aika paljonkin. Lähdetäänkö? Varmaan pohjoisempaa lähdetään. Eikä? Eikö me eteläiset ole niinku, vähän niinku käyty vai? Ei oo käyty. Eikö? Mikä on? Kemihaara. Niin se on käynyt. Vai mikä se on siinä? Se on varmaan etelä. Mm. Mitäs se Jaana sinun loma oikein alkoikaan? Ja 4 viikkoa siitä vai? Joo. Elokuun puoleen meni. No, ei se ihan... Miten se Eeron loma olikaan? 1.4. alkaa. Mihin asti se olikaan? Mulla on nyt loma tässä. Eero pitää elämänsä viimeisiä lomia. Ikinä ei lomma. Bätsärissähän olisi tietysti helppo kulkusta maastoon. Niin. Eipä se ole kyllä missään niinku. Tai sitten voitaisiin sinne Adolfin kaupille yrittää. taas. Pammeta. Niin, jos mä lähdetään 2,5 viikkoa aikaan, niin sitten voitaisiin päästä sinne. Silloin tietysti joo. Noin päästä. No, laitetaan kuivaa. Niin. Silloinhan se olisi niinku länsi erämaa niinku. Taas sinne länteen päin. Niin. Riippuu nyt mistä tuulee, niin sen mukaan kannattaa vähän harkita, että mihin päin nostaa jalkaa. Vielä alkusta on vieläkin pitää vallasta. Onko tuo minun makkara tuo? Kyllä, näin niinku, ainakin minä olen laskenut, että mä oon 2 vetänyt. Joo. No minäpä Kyllä. otan sen sieltä sitten. Mutta jos näin alustavasti ajattelisi, että se olisi Pöyrysjärvi sitten. Siinä olisi kuitenkin vähän vähemmän kilometriä. Mitä, onko se erämaa? Onko sulla erämaata? Oh, No. Onko se vähemmän kilometriä? No, aika paljon vähemmän. No, on varmaan. Jos menee On. sinne metsään. Niin, aivan. Tai kahvaa. mm. Jos mennään se kalvaakin ihan oikeasti läpi. Sitten minäkin olen äkkiä näin. Niin, sitten ottaa aikaa oikein kunnolla. Ja... Ripe joutuu ottaa kuitenkin myös pitkät lomat. Niin, kyllä. Mä otan läppäri ja teen välillä etätöitä siltä. Joo. Näin niin kuin alustavasti ottaisi sen Pöyrysjärven ja sitten jos suunnitelmat muuttuu, niin sitten muuttaa. Meillä ei ole koskaan oikein muuttunutkaan. Niin. Niin, joo. Mikä se heinäkuussa on? Ei ainakaan hyttysiä varmaan on. Sulaa. Joo. Vähemmän lunta. Mulla tupantua. Niin tuossa oli hiekka. Niin harmaasti Tuossa oli kattoo. hiekkadyynejä. Niin, mä keltaa heinäkuussa. Niin sun tekee mieli tätä makkaraa tietysti niin. Tiivis tuijotus. Pöyrysjärvi. Rajoittuuko se Ruottiin? Menikö Ruotsin puolelle? Eikä ne Ruotsin puolelle mitkään mene. Ja kun se on Norja sitten siellä niin kuin Kainalussa. Norja. Ei kun Niin. Kaulassa. Kaulan ja sillä puolella. Mitä? Hartiassa. Siis se on niinku siellä käsivarren ja kaulan välissä. Niin siellä. Joo. Mutkassa. Okei, siellä. No niin, sit se on niinku Norja. Joo, minä en osannut näitä. Siellähän on hyvä kävellä hiekkadyynejä, kato, Niin. pitkin mennä. No, se on niinku Otella niinku aurinkoa. Saharassa. Mm. Kerrankin pääsee uimaan kunnolla. Niin, hiekkarannalle. Ettei tarvitse Ne kalastelee siltä mupia kiveltä, puistella sitten ihosta sen jälkeen, kun käy uimassa. paistelee lettuja ja
Muista, mistä me Kalattomalle kun lennettiin ja te läksitte silloin, kun käytettiin se ensin ainut lomapäivä siinä heti alussa pois. Joku muistaa kyllä mainita. Niin välipäivä. Välipäivä meni siinä. Välipäivä käytettiin samaten pois kuulosti. No eipähän tarvinnut miettiä sitten, että missä kohdassa sen nyt pitäisi. Niin, Niin silloinhan me käytiin uimassa ja muistin kun sanoit, että uit ihan pinnassa, nyt ihan pinnassa uit. joo, se on ollut tappo. Polkas sitä pohjasta, niin ne on semmoinen putapilvi. Ihan pinnassa. Se on paperi vaan kuule. Et sinä sitä saa. Vaan haistat, että siinä ei ole enää makkaria. Oletko puuta? Mutta noin. Nyt meillä on jo alustavat suunnitelmat ja mihin päin me lähdetään. Näin, oli helppoa. Aika vähäriitainen porukka. Niin, kyllä. Oliko hyvin sanottu? Vähäriitainen. Vähän riitamme, niin.